Yeah, boy. Moni varmaan miettii tuosta mun kyykkyhaasteesta niin kuin paljon sitä, että tuleeko sitä ikinä toteutettua ja tälleen näin. Et se on aloitettu joskus kauan sitten ja se ei silloinkaan toteutunut ja nyt se on aloitettu niin kuin uudelleen. Ja taas niin kuin, vähän niin kuin junnannut. Voin sanoa nyt, että nyt mä keskityn tällä hetkellä noihin kisoihin, mutta kyykkyhommaa ei ole unohdettu, sitä mä treenaan, kyykkyä mä olen treenannut koko aika. Et mä pääsin yhdessä välissä tosi pitkiä toistomääriä, kunnes sitten taas selkä otti osumaan. Ja kävin fyssarilla sanottiin, että tuossa selässä voi olla jotain nikama juttu sun muuta, mikä on tyypillistä kehonrakentajilla. Ja sit sanoit, että ehkä tämä välilevy niin kuin tommosta ei mitään varsinaista pullistumaa, mutta rasittumaa sun muuta. Ja sanoit, että siitä yleensä kestää sellainen 6 viikkoa, kun toipuu kunnolla. Että ei varsinaista ole selkä niin kuin hermopinne juttu enää ollut hermopuristusta, mutta särkyä siellä niin kuin oli. Että eilen esimerkiksi kävin treenaamassa, niin kokeilin kyykkyä kevyemmin. Mulle sanottiin, että mun kannattaa sitä kyykkyä tai mä voin tehdä sitä kyykkyä, mutta mun pitää saada se kyykyn liikkuvuus ennalleen takas, koska se liikerata, kun mä teen sen liikeradan, niin siinä käy nytten sellainen, nyt on käynyt sellainen nytkähdys, koska siellä on sitä rasittumaa sun muuta. Niin mun pitää keskittyä nyt kunnolla siihen tekniikkaan ja hakea se tekniikka backiin. Elikkä, että mä saan pidettyä sen korsetin kunnolla kasassa. Ja sitä nytte tuossa eilen vähän harjoitin, nousin kyykyssä, mä tein Smithis kyykkyä ja sitten mä tein tollasella tangon päätykyykkyä, mikä on hirmu hyvä liike esimerkiksi pakara-akselistolle. Ja sitten mä otin trap bar tuolla tangolla, niin otin aktivoiden silleen, että tehdään liikerata pienessä etukenossa, jolloin mennään kevyehköön hieman sellaiseen kyykkyasentoon, jolloin se aktivoittaa pakaroita ja takareisia ja sviippejä ja etureiden osia. Niin siinä mulla rasittu siinä liikkeessä ainakin tosi voimakkaasti alaselän toi vasemman puolen putki lihas. Ja kyykyssä otti osumaa, että oli akupunktio hoidosta vielä jotain silleen, että ei ollut palautunut niin kuin täysin. Että. Mut joo, pikkuhiljaa tässä näin, niin eiköhän se tästä mene eteenpäin. Mut halusin vaan infota, kun tosi paljon tosta kyykystä tullut kysymystä, että miten haaste etenee, miten jatkuuko haaste, teetkö vielä, teen. Ja nyt on alkanut penkkaileekin tosi jonkun verran, penkkipunnerus alkaa pikkuhiljaa, sarjapainot nousee ylöspäin. Ja tulen penkissäkin varmasti jossain kohti kokeilemaan uutta ennätystä. Mutta se, milloin kokeilen ja tälleen näin, niin aika näyttää, että mut pikkuhiljaa kaikkea tässä näin. Voimatasot on lähtenyt tosi kovaan nousuun. Tässä sellaisella niinku hyvällä vauhdilla, hyvällä tahdilla. Että ja ei oo mitään sellaista, että tarvii repiä hirveästi millään. Mitään liikettä, vaan liikerata tapahtuu tosi aika niin kuin puhtaasti. Että niskan takaa pystypunneruksessa liikkuu isot raudat, vinopenkissä liikkuu, Smithissä otin aika isoilla raudoilla. Hauiskäännöstä tuun tekemään, tai hauistreenistä tuun tekemään toisen sellaisen videon, mikä tuossa aikaisemmin tein yhden videopätkän, niin tuun tekemään toisen. Vähän erilaisemman tuun näyttää yhden
kuuluisen old school liikkeen, mikä aktivoittaa tosi, tosi tota, niin hyvin hauiksen lihaksistoa ja sitten on tuomaan esille siihen parit omat semmoset, mitä tykkään tehdä. Mutta tota niin, mulla on tossa yksi video just editoitavana ja tulen siitä tuomaan teille tänne näin, tänne niin kuin TikTokin puolelle tulen tuomaan niin kuin klippejä ja sitten YouTuben puolelle sitten tulen tekemään kokonaisuudessaan niistä klippeistä koko pitkään sellaisen videopätkän. Mutta ei mulla muuta tän enempää. Tässä oli tällainen tällä erää. Että chillein. Pidetään lippu korkealla ja mieli positiivisena niin kuin aina. Eikö siihen? Kaikkea hyvää teille. Muistakaa rakastaa itseänne ja muita ja ympärillä olevia. Peace and love. Rakkautta teille.